Vastuullinen yritys ei jätä energian käyttöä sattuman varaan, vaan johtaa sitä kuten muitakin toimintoja. Kun energiatehokkuus on osa yrityksen arkea, kulut pienenevät ja energianhallinta helpottuu. Pienemmät energiakulut parantavat liiketoiminnan tulosta ja yrityksen kilpailukykyä. Aloitan nykytilan selvittämisestä. Mihin ja milloin sähköä kuluu, missä toimipaikoissa ja paljonko se maksaa. Varmista, että käytössä on teille sopivin sähkösopimus. Mietin, mitä tavoittelette. Haluatteko vähentää kustannuksia, säästää energiaa vai pienentää päästöjä? Nimeä myös vastuuhenkilö, joka seuraa ja vie asioita eteenpäin. Tarkista, löytyykö yrityksestänne tehostamisen mahdollisuuksia. Tuettu energiakatselmus on hyvä tapa kartoittaa kehityskohteet. Onko laitteet ajan tasalla ja energiatehokkaita? Voiko osan kulutuksesta siirtää yöaikaan, jolloin sähkö on edullisempaa? Valitse toimenpiteet, jotka tuovat investointiin nähden parhaan säästön ja toteuta ne ensimmäisenä. Panosta myös viestintään. Kouluta henkilöstä käyttämään energiaa järkevästi. Jokainen säästetty kilowattitunti tai turhan veden käytön välttäminen vaikuttaa. Kun toimet on otettu käyttöön, seuraa vaikutuksia. Katso, onko kulutus laskenut ja näkyykö sähkölaskussa muutoksia. Energianhallinta on jatkuvaa toimintaa. Ensin täytyy suunnitella, sitten toteuttaa. Tämän jälkeen tarkistetaan, miten meni ja tarvittaessa korjataan suuntaa.